Huomenta. Kello on tällä hetkellä Puoli yksi, mä heräsin puoli tuntia sitten. Eli nyt on niinku nukuttu ainakin. Nukuttu kyllä ainakin hyvin. Sitten katsotaan nupun kalenteri. Eli 10. luukku, 2-numeroinen luukku. Näin päin. Tällä kertaa tällaisia fisui. Ei tämmöisiä fisuja ja sitten semmoisia pitkuloita ja sitten sellaisia kukkia tai semmoisia. Nuppu tuolla vielä yksi. No se löydät siis jossain vaiheessa. Okei, sitten katsotaan tämä. Peppermint. Tai mintti. Peppermint mint. Joku minttu. Sitten tämä. Kymppi tuolla. Sytytä kynttilä, anna rauhan leimahtaa pihan sijasta. Mehän olemme täällä jo kaksi kynttilää sytytetty. Tänään on toinen adventtisunnuntai. Mä unohdin eilisessä videossa teille oikeasti kertoa, että makuuhuoneesta, mun se, missä on verhot, niin se juttu tippui lattialle. Se on niin tippui lattialle. Mä vaan siis laitan niin verhoja auki, niin se tippui lattialle. Semmosta. Pistin viestiä siitä kyllä. Okei, nyt mä katson YouTube-videon tässä. Ja sit katsoo, jos lähtis käymään vaikka vähän pihalla. Siis mä oon paljon virteempi olla, mitä mä olin eilen. Nyt kun tulee oikeesti niin nukuttuu. Ja sitten 12. Kyllä mä tuossa aamulla heräsin 6 jälkeen. Mutta sit mä nukahin uudestaan. Mikä oli ihan hyvä juttu, koska viime yökin meni vähän pitkäksi. Niin, nyt on ainakin nukuttu. Ja huomenna menen vasta 8 töihin, ei tarvitse herätä 4. Jee! Thank you.
Siis toi joukaaminen, siis on oikeasti niin parasta ikinä. Se on jotenkin niin kuin nyt niin kuin oikein tuntuu, että koko kroppa on ihan jumissa, niin nyt sitten sai oikein niin kuin. Kyllä se on parasta. Mä oon viimeksi joukannut joskus puoli vuotta sitten ylittää. Että jos nyt sais nyt taas arkeen ton joogan. Tässä on tuollakin ollut kipeänä 3 viikkoa, niin ihan kiva. Oli taas kiva ihan joogata. Toi alaspäin katsova koira, niin se on kyllä, kun se ei sitä pitkää aikaa tehnyt, niin se kyllä tuntuu. Mä nyt rupean syömään. Tiskasin vasta huomenna, mutta mä ajattelin, että mä olen niin sen verta sellainen fiilis, että mä tiskaan nyt. Niin kivempi sulla sitten huomenna on herätä, kun mä olen tajunnan herätä, kun täällä ei ole mitään tiskejä eikä mitään. Niin ajattelin tehdä näin. Mulla on vähän tämmönen laiska tylsä viikonloppu. Mä en oikein tehnyt mitään, oikein mä joogasin, että mä nyt jotain tehnyt. Mutta välillä on ihan kiva pitää tällaisiakin viikonloppuja, ettei oikeastaan tee yhtään mitään. Kun mulla oli toi lokakuu vähän semmonen kuukausi, että me joka viikonloppu olin jossain. Ja nytkin mä olin monta viikonloppua kipeänä, niin toisaalta, oonhan mä sitten vaan ollut, mutta siis terveenäkin on hyvä välillä vaan levätä ja olla, ettei tarvitse tehdä mitään. Niin tääkin oli ihan kiva. Mäkin oikeastaan, kun mä teen näitä kalentereita, niin tääkin kuitenkin vie energiaa paljon ja kaikkea tällaista, niin niin välillä on sitten kiva tehdä tämmöisiä vähän rentoja videoita ja olla vaan, eikä tehdä mitään. Että kuitenkin viikolla tulee oltua töissä ja tehtyä näitä kalentereita, niin sitten semmoista, mutta joo. Mutta eikä, mulla on nyt muuta, mä en oikein mitään muuta ollut tänään oikeastaan tekemään. Mä tiedän, että kello on vasta 7. Tietysti vois mennä ulos ehkä vielä, katsotaan, jos haluaisi vähän raitista ilmaa, kun eilen mä en ollut ulkona ollenkaan. Niin ainakin roskat voisi viedä ja käydä vähän tuossa ulkosalla edes pikkasen happihyppelyllä. Mutta mä ajattelin, että mä haluan ainakin katsoa noita joulukalenteria ja sitten sen talvipihan kalenteri. Niin mä oon jotenkin siihen talvipihan joulukalenteriin tykästynyt tosi paljon. Mun mielestä se on aivan ihana kalenteri. Niin ne ainakin. Ja sitten mä BookBeatista kuuntelen 2 kirjaa, joka on jokaiselle päivälle omat. Sait noi tarinat tai noi. Mut joo, mä ajattelin, että jos mä aloittaisin vaikka, koska mä voin katsoa talvipihan kalenterin tai joulukalenterin, mä voin myös katsoa TV-katsomasta ja Yle Areenasta. Mä ajattelin, että jos mä aloittaisin niistä kirjoista, niin sit mun ei tarvitse niitä yö myöhään kuunnella. Se voisi olla aika hyvä. Mut nyt mä sanon teille kaikille, hei kiitti tästä päivästä, kiitti kun katsoit videoa ja nähdään taas huomenna. Ei muuta kuin heippa!